meillä on täällä ollut, no niin, nyt sieltä tulee ääntäkin. Yeah. Niin, tuossa olin sanomaneni, että tervetuloa tänne MREC Studiolle ja hyvää keskiviikkoiltaa. Eli me ollaan täältä näin poikkeusaikoina, niin meillä on tullut Jyväskylän Rock Academy-bändien striimejä täältä studiolta, josta olette saaneet nauttia, ja viimeinen striimi tulee nyt ensi perjantaina, ja täällä Stagella on Justice Theory -orkesteri kello 21, eli olkaahan silloinkin kanavilla. Mutta tänä iltana meillä on suuri ilo ja kunnia saada tähti vieras meidän Jyväskylän Rock Academy -klinikalle, joita tosiaan emme nyt poikkeusaikoina ole veturitalleilla järjestäneet, niin nyt saamme sitten näin striimin välityksellä sitten Lost Societyn kitarasankarin Arttu Lesosen tänne meidän klinikalle. Sen enempää en häntä pidättele tässä, vaan että Arttu, ole hyvä ja kerro, mitä aiot tänä iltana meille sitten esittää. Kiitos Seppo kutsusta tänne. Kuuluuks check check? Hei. Onkos meillä katsoja täällä? Yeah. Joo, moro kaikille. Mä oon Lesosen Arttu Lost Society -yhtyeestä. Ja mä tänään vähän kerron mun soittojutuista, mitä kaikkea mä duunaan tällä vehkeellä ja näillä muilla vehkeillä, mitä mulla on täällä. Eli voidaan katsoa aikalla, mä tykkään selittää. Mä voin selittää kaikkea tällaista, niin kuin, minkä tyyppisiä juttuja mä teen mun soitossa. Mä voin soittaa Lostin biisejä läpi. Mä vähän jammailen taustanauheen päälle ja katsotaan, mitä kaikkea kivaa mä keksin tässä. Et tosiaan, jos jengillä on kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä. Tää on mukavampaa, kun ei tarvi yksin täällä pelkästään mutista jotain. Että jos tulee kysymyksiä, niin heti vaan laitatte sinne kommenttikenttään, mitä on mielessä. Niin kaikkea saa kysyä, ei ole tyhmiä kysymyksiä. Tai kovin tyhmiä kysymyksiä ei ole, kaikki on hyviä kysymyksiä. Niin aletaan kattele juttuja. Mä voisin vetää tässä yhden Losti-ralli heti alkuun, eli tosta meidän uudelta levyltä eka biisi, eli semmoinen kuin Non-Believer. We'll be right back.
No niin, semmonen alkuun. Mä voisin kertoa vähän itsestäni enemmän tässä vaiheessa. Eli mä oon aloittanut keihän soiton ehkä noin 12-vuotiaana muistaakseni. Ja sanotaan, että siinä niin 15-vuotiaana mä rupesin sitten treenaamaan vielä niin kuin, vähän niin kuin enemmän tosissaan tätä hommaa. Ja aika lailla tälle tielle kyllä jäänyt, että ei tässä paljon niin kuin, muuta hommaa tule duunattua, kun soittelee tosiaan skebaa ja tekee bändin kanssa hommia. Eli mä oon nyt niin kuin Lostosaarissa ollut vuodesta 2011 asti, ja bändihän perustettiin siis 2010, eli 2011 mä taisin liittyä, ja sitten meillä niin kuin tämä kokoonpano tuli aika nopeasti, millä me sitten tehtiin noin 8-9 vuotta. Tänä vuonna tuli uusi rumpali messiin, mutta 10 vuotta tullut tehty Lostinkaan hommia, ja ollaan tehty 4 levyä tähän mennessä. Uusin levy No Absolution tuli ulos tuossa joku aika sitten. En todellakaan muista päivämäärää, mutta tässä laitetaan helmikuuta. Tässä vähän niin kuin odotella, että päästään joskus keikolle soittelemaan uusia biisejä. Että nyt tehdään näitä striimauksia tässä, mutta kyllä tämä homma näinkin toimii. Mä soittelen näillä Espin keihäillä. Nelisen vuotta käyttänyt ESP:tä. Ja mulla on ollut vähän kaiken näköisiä keihäitä ennen sitä, mutta tässä alkaa niinku vakiintua nämä, millä mä dikkaan nykyään soittaa. Eli tässä on tämä mun ihan uutukainen. Tämä on ESP E2-mallistoa. Tämmöinen hyvin kaunis valkoinen vehjä. On tosi paljon kyllä digannut tästä. Tuossa on noita muita keihäitä. Tuossa mulla on vähän vanhempi. Toi on nähnyt vähän enemmän maailmaa jo toi niinku LTD-tonnimalli. Todella hyvä keihäs, niin kuin LTD:ksi täytyy sanoa, että on tykännyt tosi paljon. Mä soitin tosi pitkään tällaisilla V-mallisilla kepeillä, mitä tuolla on tämmöinen Espin Custom Rhodes tehty hyvin pitkälle Jacksonin speksien mukaan. Mutta vieläkin noin V-t kulkee tosiaan mukana, mutta mä oon nyt jotenkin tykästynyt näihin Eclipse-malleihin. En mä tiedä, onko mä tulos vanhaksi tai jotain, mutta tämmöiset pyöreät muodot, jotenkin mä dikkaan tosi paljon näistä enemmän nykyään. Ja eihän tässä niin kuin Floyd Rose tallaa enää ole, mutta sitä nyt ei oikeastaan tullut käyttyykään niin paljon, että täällä mä oon nyt lähtenyt soittelemaan ja todennäköisesti tuun näitä hommaa vähän enemmänkin sitten. Joo. Joo, mitäs muuta musta? Mä oon jonkin verran opiskellut musaa. Eiks kuulu vai? Pitäis ottaa vähän lähemmäs mikkiä. Alright. Okei. Nyt kuuluu paremmin. Yeah. Mä oon jonkin verran opiskellut musaa nuoruudessani. Ja nyt sanotaanko jokunen vuosi taaksepäin mä kävin myös opiskelemassa tuossa niin kuin ihan Jyväskylän ammattiopistolla kitaransoittoa. Pari vuotta mä olin siellä. Mä ehkä mielän itteni jonkin verran opiskelleeksi, mutta kyllä mä ehkä eniten olen kuitenkin niin kuin korvakuulolta opetellut soittaa juttuja paljon. Okei, internetistä löytyy tosi paljon myös kaikkea opetuspätkää sun muuta, mutta miten mä lähdin reenaamaan tosiaan silloin ihan junnuna, että mä rupesin dikkaa ehkä niin kuin ekat bändit, niin mä rupesin dikkaa silleen tämmöistä niin kuin tähän musaan liittyen, mitä me soitetaan, olisi ehkä ollut niin kuin Black Sabbath, ja se oli ehkä eka. Ja totta kai Scorpions oli todella kova silloin ihan junnuna tosiaan. Niin sitten mä aloin tosiaan reenailemaan riffejä näiltä, ja sitä kautta sit rupesin vähän yrittää soolosoittamista ja kaikkea tällaista. Että toi on ihan kiva tapa, voin suositella kaikille, että jos ihan niinku ihan kitaransoita alussa kannattaa totta kai ottaa niinku perusteet haltuun, lähtee ehkä soinnuista liikkeelle, avosoinnuista, barresoinnuista ja vähän ylipäätään totutella siihen, miten sitä soiretaan, ja sitä kautta lähtee tosiaan. Ehkä paras tapa on just se, että sä rupeat opettelee biisejä semmoisilta artisteilta tai bändeiltä, mistä sä dikkaat. Ainakin mulla se toimii aika hyvin, että mä lähden tosiaan ihan niinku, saatan ehkä ottaa jonkun
levyn, mistä mä diikkaan ja yritän opetella sen jopa ehkä kokonaan läpi tai jotain. Mutta tota, niin, mulla tosiaan lähti niinku tommoista Sabbath, Black Sabbath osi meiningeistä aika pitkälle tää mun homma. Sitä kautta mä rupesin kuuntelemaan ehkä sit niinku yläasteella Metallicaa ja Megadethia ja Slayeria ja kaikkea tällaisia niinku raskaampaa. Sitten mä löysin joskus yläaste aikana kans Pantera, ja se on ollut mulle silleen niinku siistein bändi ikinä, että sitä on tullut kyllä paljon kuunneltua ja sitä kautta myös ottanut tosi paljon tämmöiseen biisien säveltämiseen tota, niin kaiket näitä bändit on silleen vaikutteita ja ne tälleen niin kuin inspiroi mua kirjoittamaan riffejä. Onkos meillä katsojia täällä, mikä meillä on tilanne? Mutta tosiaan mä voisin tässä vetästä jonkun jami-homman tässä niin kun, missä mä vähän vetelen sooleja sun muuta, ja tässä voi sitten esittää tota asiaan kuuluvia kysymyksiä, jos tulee mieleen. Pistän pienen trackin soimaan tähän taustaan.
Joo, siinä vähän tuollaista fiilistelyä, eli itse olen hyvin paljon kuullut Jimi Hendrixin versio tästä biisistä, ja jos tässä niinku täytyisi, jos mä luettelen jotain kitaristia, mitkä on vaikuttanut muhun paljon, niin mä lähtisin kyllä, no just Henkka oli kyllä, tai on ollut tosi kova sellainen, vähänkin tuommoisessa niinku blues-tyyppisessä tavarassa, sellainen törkeän siistiä liikkeen ollut aina, silloin kun mä rupesin soittamaan, mä rupesin kopioimaan kaikkea Henkka-juttua alkuun, ja sitten siellä oli kans ehkä muitakin tämmösiä blues, enemmän blues-tyyppisiä juttuja, mitä mä aluksi opettelin. Mutta joo, sanotaanko, että no jos lähdetään miettimään vaikka tätä mun soittotyyliä, mitä kaikkea mä duunaan, kun mä soitan. Mä perustan oman soittoni tosi pitkälti pentatoniseen skaalaan, joka on hyväksi havaittu tämmössä rokkitavarassa varsinkin. Eli tää on varmaan aika tuttu juttu kaikille, ketkä soittelee kitaraa tai miksei muitakin soittimia. Mut ylipäätään pentatoninen skaala on, mä sanoisin, että se on ehkä tärkein juttu, mistä kannattaa lähteä liikkeelle, kun rupee harjoittelemaan kitaran soittoa varsinkin. Jos lähdetään ihan siitä, että mikä on pentatoninen skaala. Tässä tulee nyt vähän teoria-asiaa, älkää säikähtäkö, mutta pentatoninen skaala, eli nimikin viittaa, että siinä on tosiaan käytännössä 5 säveltä oktaavin sisään. Viisi säveltä, ja nämä on tavallaan, nämä kaikki 5 säveltä kuuluu molliskaalaan, luonnolliseen molliskaalaan, luonnollinen molliskaala on tällainen. Ja nyt kun mä puotan tuosta molliskaalasta pari säveltä pois, 2 säveltä lähtee pois. Sit muodostuu heti toi pentatoninen molliskaala. Ja yksi semmoinen tärkeä juttu, mitä mä teen ainakin paljon sooloissa, että mä aika paljon seikkailen niin kun otelautaa täältä alhaalta ihan tänne ylös. Eli yksi semmoinen tärkeä juttu, mikä kannattaa ottaa heti haltuun, kun rupeaa soittelemaan. Eli opettelee pentatonisen skaala joka puolta otelautaa. Ja sitten kun se on hyvin hallussa, niin siellä on helppo sitten slaidalla eri paikkaan ja löytää niitä samoja säveliä. Samoja säveliä, mutta ne on vaan sitten tavallaan oktaavi korkeampaa, kun sä lähdet ylöspäin. Ja sitten kun ton saat tavallaan silleen, niin kuin sanotaanko selkäytimeen, että sulla on hallus hyvin toi, niin sitten helpottuu hyvin paljon soolien soittaminen. Sä voit aloittaa soolon mistä tahansa otelaudalta, kun sulla on vähän niin kuin ne skaalat päässä ja sä näet ne tavallaan tässä otelaudalla, mistä sä voit lähteä soittamaan. Ja kyllä mä sanoisin, että pentatonisella skaalalla pääsee tosi pitkälle, vaikka siitä ehkä jengi huuteleekin välillä, että sä käydät vaan pentatonista. Mutta jos sitä käyttää hyvin, niin se kuulostaa ihan törkeän hienolta. Täytyy just mainita silleen niin kuin omasta mielestä todella kova kitaristi, mikä käyttää hyvin pitkälle just tälleen niin kuin luonnollista molliskaalaa ja pentatonisia molliskaaleja on semmoinen kaveri kuin Eric Johnson. Mä oon sitä dikkaillut pari viimeistä vuotta tosi paljon. Et sillä kaikki liikit perustuu hyvin pitkälle, no ei kaikki liikit todellakaan, mutta hyvin pitkälle kaikki perustuu pentatonisen skaalan käyttöön. Ja mitä mä sanoisin, että kun sä lähdet reenaat pentatonista skaalaa, niin kannattaa aina painaa mieleen, että missä on tavallaan ne perussävelet. Jos mietitään, että toi äskeinen biisi, tässä se, sanotaanko, että se meni nyt tavallaan D-mollissa. Okei, mun kitara on virretty D-standardiin, mutta mä ajattelin, että se on D-mollissa. Mä mietin heti alkuun, kun mä rupean soittaa sooleja, että mistä mä löydän D-mollin pohjasävelen, eli D:n. Tuolta löytyy perussävelet. Ja ne on semmosia hyviä niin kuin aloituspaikkoja aina. Sillä ei hirveä, ei voi mennä kovin vihkoissa aloittaa tavallaan perussävelestä soola. Thank you.
Ja sitten kun sä tiedät ne ympäri otelautaa, ne paikat, mistä sä löydät perussäveille, niin sun on helppo ottaa sama kuvio. Ja soveltaa sitä muualle otelaudalle. Totta kai hieman saattaa muuttua tavallaan tää, mistä väleitä sä painelet, mutta ajatus on kuitenkin täysin sama. Sitten kun toi tommonen penna tonne molliskaalaan hallussa, niin sitä on helppo alkaa sitä laajentaa erilaisiin muihin skaaloihin, mitä sä voit käyttää. Yksi tosi helppo tapa laajentaa tota pennatonista skaalaa on ottaa sinne yksi säve lisää, jos tässä on ihan perus pennatonne skaala. Mä lisään yhden sävelen. Ja se mikä sävel toi on, se olisi tuossa välissä. Ja tässä on perussävel. Tässä olisi tavallaan. Tästä saada molli kolmisointu. Tavallaan toi viides sävel tossa. Siitä yksi alaspäin, niin päästään tommoseen. Mä sanoin itse, että se on niinku blues-nuotti, se kuulostaa heti bluesilta, kun sä soitat. Tuolta löytyy taas blues-nuotti. Tämähän on kans, jos miettii vaikka Black Sabbathin ekalta levyltä löytyvää. Tuossahan Tony Iommi teki maailman pahimman riffin soittamalla just tota sanotaan tritonnukseksi, että sulla on perusäänet. Ja sitten se viides ääni, joka on niin kuin alennettu tuohon. Elikkä tosiaan kun reenaan noita pentatonisia, niin sit samalla pentatonista hallussa, niin rupeat vaan etsiä niitä plussäveliä. Mä käytän tosi paljon, ehkä jopa liikaa, tota blues-nuottia mun soolossa. Ei vaan estä voi käyttää liikaa. Ja mitä muuta mä käytän, kun mä, no mitä mä äsken soittelin tossa, että siinä oli tosi paljon tosiaan pentatonista, paljon tota blues-nuottia. Mut siinä oli myös tosi paljon luonnollista molliskaalaa. Tämä on myös semmoinen, minkä mä suosittelen opettelemaan hyvin ulkoa joka puolta otelautaa. Tavallaan pentatoninen skaala sisältyy tähän luonnolliseen molliskaalaan, eli sinne taas lisätään kaksi säveltä siihen, mitä on aikaisemmin opeteltu. Ja näillä seteillä pääsee jo soittaa aika siistin kuulosia juttuja kitaralla. Katsotaan, näkeekö mun pienet silmät, onko siellä jotain kysymyksiä. Soita sitä rässiä, Juko Liste. Alright, no nyt oli ehkä liikaa teoria-asiaa kerralla. Pitäisikö mun nykästä joku biisi tähän väliin sitten, ehkäpä. Onko mitään toiveita saa todellakin sanoa, jos on joku. Joo, pistäis yksi biisi tuolta meidän uudelta levyltä. Tää on ehdottomasti yksi omista suosikkibiiseistä tuolta meidän No Absolution-levyltä. Joo, biisi kantaa nimeä Mark Upon Your Skin. Realize that you're on the rise. One day I'm turning.
Semmonen möyhy. Tota noin. Joo, toi on tosiaan yksi mun suosikeista tuolla levyllä. Tuossa pyydettiin äsken rässiä, mutta toi kyllä ehkä nyt ihan rässiä, se on enemmän tommoista, sanotaanko, onko se nyt groove metallia ehkä. En mä tiedä, ihan sama. Mä en tykkää genreistä mun mielestä. On ihan, kunhan se kuulostaa hyvältä ja näin, niin se on aivan riittävä. Mä olisin vaan kertoa noista biisestä, eli äsken mentiin vähän avaan noita skaalajuttuja, mitä mä käytän. Mutta jos mietitään näitä biisejä, no esimerkiksi tätä biisiä, minkä mä just soitin, niin tämähän on aika suoraviivainen biisi loppupeleissä komppauksen suhteen. Katsotaanko luuttu vireessä. Joo, eli tosiaan tässä ei mitenkään ihan hirveän monimutkaista riffiä ole, mutta mä dikkaan tässä just tosta biisin groovesta, että siinä vaan louhitaan eteenpäin ja juntataan hyvin paljon samoja ääniä. Että eli tavallaan ei mitään kovin ihmeellistä vasemmalle kädellä duunata. Otetaan täältä vaan, no mulla on kitara dropissa, otetaan vitossointuja. Se isoin duuni tässä ehkä on sit nimenomaan täällä oikealla kädellä, että on saa kuulostaa tiukalla ton komppaamisen. Siinä pitää vähän reenaa tuota oikean käden pikkaustekniikkaa, eli tää biisi aika pitkälti pelkkää down-pikkausta, eli mennään plekulla pelkästään alaspäin. Ja toi ei ole ehkä mikään ihan helpoin asia alkuun saada, se kuulostaa hyvältä ja pystyy soittamaan nopeasti tollaseen. Siinä voi tuntua, että kun lähtee hakkaamaan, että sulla loppuu voimat kädestä ja sulla menee ranteet jumiin ja
mikään ei toimi. Miten mä sanoisin, että lähtee reenaan? Lähdetään tosi rennosti liikkeelle. Eikä kannattaa etsiä hyvä tukipiste täältä kitaran tallalta, missä sä pidät sun kämmen syrjää. Että sä voit vähän niinku tukea sun kättä siihen tallaan koko ajan. Ja se on ilmassa, niin ei sitä tule mitään. Ja samalla kun sä tuet sun kämmen syrjää, sä voit laittaa sen kämmen syrjän myös kevyesti kielien päälle. Tulee tämmönen, tätä kutsutaan demppaamiseksi. Tommonen tukahtunut. Ja voin sanoa, että tuohon voi käyttää tosi paljon aikaa, että saa sen soundaa just siltä kun haluaa. Mä itse ehkä opin downpikkaamaan parhaiten, kun mä rupesin kuuntelemaan just junnuna Metallicaa. Ja semmonen levy kuin Master of Puppets oli aika kova juttu ja on kova juttu vieläkin. Eli mä reinasin silloin sen koko levyn vaan läpi ja lähdin soittelemaan niitä riffejä ja nimenomaan downpikkauksella, että ei mitään alternative-pikkausta, eli edestakaisin. Se ei kuulosta vaan niin hyvältä, jos pitää tollasia riffejä. Ja nopea vinkki mä voin heittää tuohon, että jos tosiaan tuntuu, että sulla ei tavallaan riitä kunto tuossa oikeassa kädessä, niin mä reinasin joskus silleen, että mä soitin hitaasti metronomin kanssa, tai vielä hitaammin, ja keskityin vaan siihen, että se kuulostaa hyvältä, ja mun käsi on rentona, että siellä ei ole mitään jännitystä, ei saa olla missään täällä jännitystä, muuten tulee kyllä ongelmia jatkossa. Ja se, miten sitä tavallaan, niin kuin, että se käsi kestää soittaa tuollaista, miten sitä kannattaa reenaa, niin soittaa hitaasti metronomin kanssa. Eli tavallaan soittaa hitaita, mutta sitten ottaa tuommoisen pienen pätkän nopeammin. Tuossa sun käsi ehtii palautua aina noiden hitaiden aikana, ja sitten kun sä spurttaat sen nopea, niin pikkuhiljaa sulla alkaa sitten tulee voimaa sinne oikeaan käteen. Joo, toi biisi on hyvin pitkälle toi, tosiaan toi, minkä soitin äsken. Hyvin pitkälle tätä kamaa. Ja kertsissä, siinä mennään vähän eri tavalla, jos mietitään kertsiriffiä tossa biisissä. Siinä mennään tuommoista alternate-pikkausta, en mä tiedä. Eli ylös-alas plekulla. Ja tässä on sitten kans ihan omat haasteensa, että sen saa kuulostamaan yhtä tiukalta. Ylös-alas pikkaamalla pystyy myös soittaa tiukasti, mutta se vaatii myös omanlaisen reenin. Mutta nämä on tosiaan ihan metronomihommia, miten mä reenaisin noita. Esim. Tuommoinen reeni, että vetää. Voi vetää hyvin paljon hitaammin. Toi kehittää nopeasti soiton tiukkuutta ja komppaamisen tiukkuutta. Ja tästä voi keksiä sitten kaikkea, mitä nyt muuta varsinkin tämmöisessä niin raskaammassa musassa soitetaan, esim. Tämmöisiä Slayer-tyylisiä komppeja. Joo, kyllä se niinku, mä sanoisin, että kaiken,
kaiken lähtökohtana aina se, että lähdetään aluksi soittaa uusia juttuja tosi hitaasti, niin hitaasti, että tuntuu liian hitaalta itselle, mutta että pystyy soittamaan ne tosi tiukasti. Ja tämä ei siis päde tollekaan ainoastaan tämmöisiin komppaushommiin. Myös niin soolojen soittamisessa ihan samoja juttuja oikealla kädellä. Pitää reenata hitaasti ensin. Esimerkiksi jos mä soittaisin tollasen liki, mitä mä äsken vedin, tollasen mä vedän aika usein. Niin mitä mä tossa teen? Okei, mä menen vasemmalle kädellä. Kaksi nuottia per kieli. Ja oikealla kädellä on helppo seurata, koska mulla on kaksi nuottia per kieli. Mä voin mennä, jos mietitään mun pikkaussuuntia tossa, eli alas, ylös, alas, ylös. Sama uudestaan. Tää on kans sit ihan metronomihommaa vaan, tässä just kannattaa ehkä ihan ennen kuin lähtee soittamaan tollasia nopeampia juttuja, niin reenaa vaan se tämmönen tremolo-pikkaus metronomin kanssa haltuun. Ja reenaa sitä joka kielellä. Toi on ihan mun suosikkireeni. Tai se ei suosikki, toi ikävä soittaa, mutta. Eli mennään vaan kieliä läpi, vaikka 4 nuottia per kieli. Ja se yleensä, mistä tulee ehkä vaikeuksia, voi olla just tavallaan yhdellä kielellä sahaaminen, eli pikkaaminen. Se menee hyvin, mutta sitten kun sen pitää hypätä toiselle kielelle, niin se on monesti aina se tavallaan ongelma, mikä siinä voi tulla. Ja siihen on olemassa kaikenlaisia tekniikoita, miten sä voit tavallaan välttää niitä ongelmia. Miten mä yleensä sitten, jos mulla sanotaan, että mulla on parillinen määrä nuotteja yhdellä kielellä, mä en tiedä näkyykö sitä, mutta niin mä käytännössä pikkusen kallistan mun plektraa vähän niin kuin tonne, jos mä liioittelen tosi paljon, niin tavallaan tänne alaspäin. Että aina kun mä pikkaan alas, se mun pleku menee tonne kielten väliin. Ja sitten kun mä pikkaan ylös, niin se tavallaan vapautuu sieltä kielten välistä se pleku pois. Toi plekun kallistaminen auttaa nimenomaan just sit siihen, että jos mä soittaisin pleku ihan tälleen suorana, tavallaan otellaan 90 asteen kulmassa, niin mulla helposti jää toi pleku tavallaan kielen taakse kiinni. Mut kun mä kallistan sitä plekua vähän sen, niin mä pääsen paljon helpommin jatkamaan seuraavalle kielelle, kun se mun pleku ei missään vaan se jää jumiin sinne kielten väliin. Nämä on tällaisia juttuja, mitä voi alkaa tutkia. Internet on aivan täynnä tällaisia pieniä vinkkejä. Mut pentatoniset skaalat on hyviä tuollaisen reenaukseen, kun siellä on yleensä aina se 2 nuottia per kieli. Joo. Siinä olisi vähän tämmöistä pikkausasiaa. Muita vinkkejä. Sanotaanko vasemmalle kädelle. Yksi hyvä reeni on mennä vaan hammer-oneja ja pull-offeja, eli mitä se meinaa on se, että me soitetaan yksi sävel täältä, pikataan se, mutta sitten ruvetaan soittaa toista säveltä sillä, että me isketään vasemman käden sormella se soimaan.
toi on niinku hammer on ja pull off on päinvastoin, eli me tullaan täältä alas ja nykästään se aikaisempi sävel soimaan. Toi on ihan kiva tekniikka, että sitä voi, se on siis tosi käytetty. Ja mä käytän aika paljon just tällaista niinku pull off, hammer off settiä. Toi on hyvä reeni ja toi on myös tosi hyvä lämmittelyreeni, kun rupee soittamaan, jos on vaikka keikka tai ihan muuten vaan rupee reenaamaan. Ja toi kannattaa aloittaa kans hitaasti ja yrittää löytää semmonen rentous vasemmalle kädelle, että se on rentoa soittaa sitä. Ja sitä voi, tai kannattaa reenaa ihan jokaisella sormella erikseen, että sä voit aloittaa just sille, että sulla on etusormi ja keskari. Sitten käy muutkin sormet läpi, ottaa vaikka etusormi nimetön. Ja tietenkin sitten etusormi ja pikkusormi. Tää pikkusormi on aina vähän hankala. Se on huomattavasti heikompi sormi kuin nämä muut. Ja jos haluaa oikein vaikeita reenaa, niin sitten voi alkaa tekemään tällaisia nimetön ja pikkusormi. Ei tunnu kivalta. Mut hyvää lämmittelyreeniä ja se kyllä kehittää tuota vasemman käden voimaa. Joo, siinä on sellaisia reenivinkkejä. Ja mitäs muuta vinkkejä mä voisin heittää? Esimerkiksi kaikki tämmönen bendaaminen, sehän on niinku kitaran soitun tää. En mä tiedä mikä muuta. Sitä käytetään hyvin paljon. Bendaamisen kannattaa käyttää paljon aikaa, kun sitä reenaa. Koska se on aika vaikea laji loppupeleissä, että jos sä haluat bendata nuottiin. Se on välillä yllättävän vaikea osua just siihen nuottiin. Varsinkin jos on eri paksuisia kieliä eri kitaroissa, niin se on vähän niin, joka kitara pitää opetella erikseen. Mä oon vähän aikaa sitten vaihtanut paksumpiin kieliin, mitä mä ennen käytin. Mulla on tällä hetkellä, tää on D-standardissa, mulla on 11 johonkin 60-60 ehkä, eli aika paksu setti. Mut joutuu käyttää vähän enemmän voimaa vasemmalla kädellä. Ja miten kannattaa reenattaa bendaamista, että ottaa just joku kohdennuoti. Tossa meidän kohdennuotti. Ottaa kaksi nauhaa alempaa ja yritetään bendaa siihen nuottiin. Ja sitä voi lähteä reenaan myös tälle, että sä pikkuhiljaa lähdet nostamaan sitä. Että sä löydät sen nuotin sieltä. Ja toki voi tehdä vaikka minkälaisia bendejä. Tässä on meillä tämmönen niinku tavallaan koko sävel askeleen bendi, kaksi nauhan väliin. Voi tehdä myös puolikkaita, eli hetkinen, mitä siinä on, puolisävel askeleen. Ihan pieniä bendejä. Ja en tainnut sanoa äsken vielä, mutta tosiaan joka sormella kannattaa reenaa näin erikseen. Nämä on tosi dorkan kuuloisia reenejä, mutta niitä kannattaa tehdä kyllä, koska se kyllä kuuluu sitten soitossa, kun osuu hyvin nuottiin penne.
niitä voi lähteä sille kalastelemaan ympäri otelautaa ja katsoa mistä. Yksi, en ole varmaan vielä sanonut, mutta yksi tosiaan, okei, ylipäätään niin kuin isommat kitarit, mitkä vaikuttaa mun soittoon, on tosiaan just Panteran Dimebag Darrell. Ja toinen, mikä on ollut kyllä aina, on toi Marty Friedman, mikä soitti tuossa Megadethissa silloin niin kuin Ysärillä, en mä tiedä. Muut nykyään tekee soolotuotanto, mutta sillä on niin kuin ihan törkeen hieno kuulosia bendejä, ja se tekee tosi epätyypillisiä bendejä kitarissa. Tämän tyylistä settiä, että suosittelen tsekkaamaan ihmeessä, varsinkin tämän kaverin soolotuotannon, sieltä löytyy tosi paljon tällaista hyvin kummallista tavaraa. Joo, toi pendaaminen on tosiaan, siinä on iso duuni saada se hyvin haltuun, mutta sitten kun se on hallussa, niin se kyllä palkitsee. Jos menee tollasia super isoja bendejä, eli kaksi koko sävelaskelta. Kaksi ja puoli sävelaskelta. Niin kannattaa olla vähän varovainen, että no kielet rupeaa paukkuu irti keihästä, mutta on kanssa ihan siisti kuulosia. Hei, mä lopetan tämän puhumisen hetkeksi ja mä pikkusen jamittelen tollaista niinku iisimpää kamaa. Kunhan mä saan tämän mun viulun vireeseen, niin tää on aika yleistä, kun bendailee tai tekee bendireenejä, niin tää vehje on ihan hyvin ikävässä vireessä jälkeen. Tuolla pärjäisi.
Joo, sieltä vähän tuommoista iisimpää jamia. Toi on mulla on aina digannut jamitella ton biisin päälle, eli tämähän on Black Sabbathin Planet Caravan. Todella hyvä pohjareena tuollaista niin kuin pentatonista tuota bluesin meininkiä. Mitä mä tuossa äsken duunailin, niin mä ainakin huomasin, että mä tein ainakin pari likkiä tuollaista. Tuossa mä niin kun käytännössä soitan plekulla nämä matalammat kielet. Mutta sitten mä käytän oikealla kädellä niin kun keskisormia tai nimetöntä. Mä en tiedä, onko toi niin kun hybrid picking nimellä, mitä toi. Tällä skamassa toimii aika kivasti. Yksi juttu, mistä mä voisin selittää vähän, on tuollainen, sanotaanko fraseeraaminen soolosoitos. Eli vähän niin kuin tavallaan voi hyvinkin paljon niin kuin koristella kaikkea, mitä soittaa. Ja sanotaanko vibrato on ehkä helpoin tapa lähteä. Toi on vaan semmonen juttu, että se pitää vaan niin kun opetella, miten sitä lähdetään. Mä itse suosittelen, että ottaa vaan nuotin ja lähtee kulettaa sitä nuottia. Vähän nostaa ylöspäin. Tai sä voit myös tavallaan niin kun vetää tonne alaspäin. Mä teen molempia. Mun nimetä yleensä vetää ylöspäin. Ja jos mä soitan etusormen, mä teen alaspäin. Mutta tää on varmaan tosi henkilökohtainen juttu, miten tota soittaa. Ja tässä auttaa, jos kuuntelee paljon eri kitaristeja. Niin ihan siis ylipäätään musahan on hyvinkin pitkälti kopiointia. Et aina jos on joku siisti juttu, niin se pitää kopioida ja sitten sitä tehdään joku oman näköinen juttu ja ei kukaan tajua, että se on kopioitu. Näin mä oon ymmärtänyt musiikin olemuksen. Just tämmöset vibrato-hommat, että kuuntelee hyviä kitaristeja. Jos mä mainitsen, niin Yngwie Malmsteen, sillä on ihan törkeän siisti vibra. En ole matkimassa, koska en osaa, mutta esim. Malmsteenilla on ihan törkeän hieno kuullinen vibrato, ja sanotaanko Gary Moore on törkeän kova, oli kans silloin kanssa tosi kiva tyyli siinä. Ja niitähän on sitten ihan ääripäärät, miettii Zakk Wylde, varsinkin silloin ysäriaikaan, kun se veti osissa, että sillä oli ihan niinku hervottomia ne. Tommosia niinku, kun mennään montakin sävelaskelta periaatteessa vibrata. Ja sitten on tämmösiä Kirk Hammett-tyylisiä nopeita vibratoja. Mulla on itellä tullut tavaksi soittaa tommonen, tää on varmaan vähän semmonen juttu, mikä tavallaan se niinku kehittyy, kun sä rupeat soittaa kitaraa, sä vähän niinku sit ehkä jollain tavalla juurut siihen sun vibratoon. Tai se tulee silleen niin kuin luonnostaan. Mulla se on vähän semmoinen vähän tommoinen, että mä vähän aloitan se ehkä aika myöhään. Sanotaanko jollain tavalla laiska tää mun vibro. Mä diikkaan, miten se soundi. Thank you.
Ja tuossa tosiaan sama juttu, mitä oli siinä bendailussa, että joka sormella pitää vähän niinku reenaa se erikseen. Sillä saa tosi paljon lisää elosoolosoittoon, kun sulla on jonkunnäköinen sanotaanko oma vibratosoittotyyli. Mitähän muita vinkkejä? Kannattaa, niin kuin sanoin, kopioida, mutta kannattaa myös opetella semmoisia juttuja, mistä dikkaa. Et jos joku soolo, mistä sä tykkää tosi paljon ja siinä se kitaristi kuulostaa silleen oma korvaa dikkaa sen tyylistä, niin ehdottomasti vaan blokkaa koko soolon nuotista nuottia ja kopioi niitä juttuja ja lähtee sitten soveltamaan oman soittoon näitä hommia. Itse tuli kaikkea just tämmöistä varsinkin Megadeth, Kama ja Metallica, Pantera sooleja kyllä reenattuu varsinkin junnunpana tosi paljon, yritti niinku saada nuotista nuottia. Onhan ne niinku tosi vaikea vetää nuotista nuottia, mutta se on vaan reenaamista. Yksi juttu kans, mitä mä en ole sanonut vielä, että kannattaa, jos vaan mahdollista, niin kannattaa aina äänittää omaa soittoa, jos on siihen mahdollisuus. Ja nykyään se on tosi helppoa, se ei tarvitse muuta kuin, puhelimella voi ihan alustavasti lähteä äänittämään, puhelin on eka, mutta läppärille voi hommata jonkun kivan tämmöisen audion käsittelyohjelman ja sitä äänikortti, mä en tiedä näkyykö sitä kamerassa ehkä, no kuitenkin äänikortti ei maksa paljon mitään nykyään, että sitten pääsee tavallaan soittamaan, nauhoittamaan itsensä, sitten voit kuulla jälkeenpäin, miltä se kuulostaa. Ja mä voin sanoa, että se yllättää välillä, jos vaikka niin kun tekee vaikka riffejä bändin kanssa ja soittaa niitä reeniksellä. Ja sitten jos ne riffit on just semmoinen. Tuollaisia hyvin nopeita ja teknisiä jyräyksiä, niin se saattaa välillä sitten yllättää, kun sä äänität sen oman. Sä kelaat, että se menee tosi hyvin reeniksellä. Mutta sitten kun sä lähdet äänittää vaikka demoa sun bändin kanssa tai levyä tai mitä tahansa, niin sitten se voi olla yhtäkkiä vähän semmoinen, että täällä on kuullut vaikka minkä näköistä rätinää ja pauketta täällä taustalla. Että kannattaa vähän niin kuin, se tosiaan riittää, että vaikka soittaa riffejä, mitä on tehnyt ja äänittää ne, kuuntelee ne tosi tarkkaan, että onko siellä jotain ylimääräistä. Tämmöis kamassa voi tulla helposti, jos nämä yläkielet lähtee soimaan. Tollaisia ääniä. Itsekin olen hyvin monta kertaa syyllistynyt tuohon studiossa, että nyt oli hyvä otto, jos mä kuuntelen, se on silleen Herran Jumala, että ihan kuin isoäiti, niin soittaisi siellä jotain. Ei kuulosta silleen, niin kuin, että pitää saada tosi tiukaksi soitto ennen kuin menee just äänittelemään omia juttuja. Joo, mä voisin vetää sitä jonkun kivan lostirallin tässä, mennäs vähän matalampaan vireeseen ihan ekaksi.
tää on tosiaan, nyt rikoin jonkun mikin. Tää on mun eka tämmönen Les Paul-mallinen, tai siis muotoinen Espin Eclipsen, tai siis LTD Eclipsen tää on, mutta tää oli mun eka tämmönen niin kun oikeastaan muu kuin V-mallinen kitara. On mulla joskus ollut jotain niin kun Ibanezin RG-kitaroita ja mitään kaikkea jotain. No, kaiken näköistä. Mutta näihin mä oon kyllä nyt tykästi. Näillä on kiva louhia. Vähän puoretti vireitä taas tuolla uudella levyllä, että nyt meillä seikkaillaan täällä Drop BBs tällä hetkellä, että nämä on niinku matalampia, mitä me ollaan duunattuja. Eli levyn loppupuolta löytyy biisi, semmoinen kuin Wordless lähtisi nyt soimaan. Ja tää on aika... Katsotaan, miten lähtee. Tää on ehkä vähän teknisempi biisi, mitä noin aikaisemmin soitin. Semmonen louhos toi biisi. Toi varmaan niinku ehkä raskain biisi tuolla meidän uusimman levyllä. Et... Toi aika tekninen biisi just
varsinkin oikealle kädelle. Siinä saa vähän jyystää tuolla oikealle kädellä. Tuossa on myös toi C-osa riffi. Mä muistan studiossa, kun tää oli vika biisi, mitä mä äänit. Tää oli niinku loppuvastusriffi. Ei mikään niinku mukavin riffi soittaa, mutta kuulostaa ihan hauskalta. Joo, tätä aluksi puhuttiin niistä skaalahommista sun muuta. Ton biisin soolossa mä lähden ehkä vähän seikkaille tollaseen niinku tollaseen moodihommiin. Että tavallaan moodit on vähän niinku lyhyesti selittynä. Moodit on tavallaan niinku, jos mietitään niinku duuriasteikko on tavallaan kaiken lähtökohta. Ja sitten kun me lähdetään muokkaamaan noiden sävelten paikkoja, me lasketaan aina joku sävel sieltä täältä, päästään duurista molliin. Jos me mennään vielä pidemmälle, me saadaan just moodia, me tavallaan vaihdetaan vähän sävelten paikkoja. Esimerkiksi sanotaanko vaikka doorinen moodi, se on hyvin lähellä mollia. Jos me otetaan tähän kielen soimaan, saa vähän se soundi sitä. Molli kuulostaa tolta. Nyt me nostetaan kuudes sävel yksi nauhaväli ylemmäs. Tämä on tavallaan moodien idea, että nostetaan yhden sävelen sieltä täältä. Tämän biisin soolossa mä käytän ehkä just jotain. Eihän tää soolo menee. Et siellä on ehkä tommoista niin fryykistä moodia tai jotain. En mä oikeastaan hirveästi moodia soittele muuta kuin just ehkä tuollaista niinku fryykistä kamaa, että se on vähän tommonen ilkeimmän kuulunen. Tää on itseasiassa fryykinen moodi, jossa on duurin kolmas sävel. Jos kiinnostaa reenat tollaisia moodihommia, niin kyllä netissä on todella paljon kaikkea hyvää tavaraa. Lähtee vaan etsimään. Siellä missattiin vähän säveliä. Joo, tuollaista hommaa tämän biisin soolos. Toka soolo ehkä taitaa olla enemmän tuommoista luonnollista molliskaalaa. Jossa on blues note. Oho. Aika nopeasti saa tuommoisen fiiliksen muuttua vähän. Riippuu, että mitä skaalaa käyttää, mutta tosiaan en todellakaan sanoa, että kannattaa liikaa alkaa miettiä skaaloja, että mulla se ehkä se skaala-homma on siinä, että mä tavallaan olen opetellut ne skaalat, mutta nyt mä tavallaan tiedän, miltä ne kuulostaa ja mä pystyn tavallaan vähän niin kuin korvalle etsimään niitä. Eri soundeja sieltä. Mutta joo, mä en näe sitä ala enempää jauhanaa vähän ehkä tylsiä aiheita, mutta ei teoriasta ole mitään haittaa ainakaan kenellekään mun mielestä. Meillä esimerkiksi toinen Lossainen kitaristi laulaja Sami. Samihän ei hirveästi niinku teoriaa mainosta ainakaan, mutta siis Sami on ihan käsittämättömän kova soittaja. Niinku,
jos mä rupean selittämään tämän teoria-asiaa, kun silloin ei se välttämättä ole ihan silleen, että selvä, vaan se on enemmän, mä vedän sen näin. Sitten kun se vetää sillä kova pikkoskäsi ajalle, että hyvä Sami. Onko mitään kysymyksiä tullut jengiltä? Mut joo, kyllä mä sanoisin, että niinku, improvisointi on kyllä tärkeä silleen, niinku, kun reenaa kitaran soittoa, että aina vaan joku nauha pyörimään ja soittelee päälle ja sen kyllä sit huomaa, kun se ei kuulosta hyvältä, että sitten rupeaa miettimään, että mitä voisi tehdä sen päälle. Silleen sitä oppii kyllä parhaiten. Mahdollisimman paljon jamittelee ja opettelee vaikka jotain suosikkisooleja tosiaan. Ja sit, jos on bändi, niin ehdottomasti vaikka varmaan hyvin monet tekeekin omia biisejä ja haluaa soittaa omia biisejä, mutta suosittelen kyllä ihan bändin kanssa jammailemaan jotain rockibiisejä tai ihan mitä tahansa silleen tulee mieleen. Se on tosi kiva, että sitten voi tehdä jotain pitempiä jameja niistä. Et meillä on ainakin Lostien kanssa se on ollut monesti, että me ruvetaan joku heittää riffiä, sitten me vaan jamalla joku vartti siihen. Joskus enemmän, joskus vähemmän. Se on ihan hauskaa homma. Onpa se tunkkaset mikit tässä, mä voin ihan keihä. Mut joo, tosiaan mä itse kuuntelen hyvin paljon kaikkea muutakin kuin raskasta musaa. Ja no siis kuuntelen hyvin raskasta musaa ja sitten tosi kevyyttä. Et ei nyt ehkä ihan jatsi asti, että se on aika vaikeeta musaa soittaa. Et mä tosiaan konsalla opiskelin. Mä jotain jatsihommia muistan, mutta ei ollut ehkä ihan niin mun juttu. Et kyllä se on enemmän tommonen simppelimpi pentatonne mun juttu. Et tuossa varmaan alkaa olemaan nyt sellaisia juttuja, mitä mä suosittelen jengille reenata. Ja, jos ei ole kysymyksiä tulossa, mä voisin vetää sitä jonkunnäköisen loppujamin tähän vielä. Ja päätän tämän sessionne. Ei muuta kuin kovaa reeniä vaan kaikille. Ja, soittakaa niin paljon kuin jaksatte. Ja vaikka se välillä ei ehkä olekaan kiva, jos ei meinaa kuviot mennä. Mutta, ja silloin ei kannata soittaa, jos ei tavallaan on fiilistä, että ei kannata pakottaa myöskään itse soittaa. Näin mä ainakin duunaan. Mutta näillä eväillä mennään. Sori, tää on vähän hidasta. Mulla ei ole, mä en omista läppäri. Mä otin vaimon läppärin mukaan ja mä en osaa käyttää.
yeah, meillä on näillä. Ei muuta kuin kiitokset kaikille, ketkä tsiikas klinikkaa ja hyvää kesää kaikille. Joo, Jyväskylän kaupungin nuorisopalvelut ja Jyväskylän Rock Academy kiittää Arttu, aivan loistavaa. Kiitos. Loistavaa, ja oot ollut meidän jeesinä tässä akademiassa ja nuorisopalvelullakin monen otteeseen, eli olet ollut meidän bändileirillä esimerkiksi opastamassa meidän nuorisoa musiikin saloihin, ja sitten tosiaan tämä akademy, että meidän nuoret on saanut kyllä hirveän paljon näistä hyvää jeesiä ja päässeet asioissa eteenpäin, niin aivan valtaisat kiitokset Arttu. Kiitos, se oli oikein mukavaa, että ollaan mukana. Kiitos, ja, kiitos, kiitos. Ja varmaan jatkoa seuraa vielä jossain vaiheessa. Ehdottomasti, ehdottomasti, kyllä. Ja sitten tietysti valtaisat kiitokset Jyväskylän kaupungin nuorisopalvelut ja Jyväskylä Rock Academy kiittää Jukka Mannia ja Amrex Studiota. Eli ollaan saatu niin kuin näinä poikkeusaikoina sitten eetteriin tätä musahommaa vietyä sitten, että meillä ei niitä kiskoklubeja eikä muitakaan musiikkitouhuja veturitalleilla sattuneista syystä ole ollut. Mutta hei, toivotaan, että syksyllä taas meidän kiskoklubit ja akademiklinikat ja ylipäätään veturitallit lähtee taas sitten täyteen touhuun, niin toivotaan, että nähdään syksyllä. Pysykää terveinä. Moi!